Oset takaperin. Zeta. Ei. Se on väärällä kielellä. Ä, O, Z, Y, X, kaksois V, V, U, R, Q, P, O, N, M, L, K, J, I, H, G, F, E, D, C, B, A. Oikein. Kellotaulu osoittamaan 10:02. Ihan hyvä. Se oli 1,24. Niin, puolessa välissä 1,24, mutta se oli kyllä false. Olen 7. Noniin. Puolivälissä alkoi tökkimään, mutta pääsi sitä ohi ja ihan loppujen lopuksi ihan miellyttävä kokemus. Hyvä kavio. Kyllä, ja rakko on täynnä sitä.